erittäin päin vittua meni tää aloitus. Mulla on näköjään naamari tällä maassa, niin katsotaan nyt sit, jos mä pistän sen tällä. No, joo. Ai saakeli. No niin, putki paljasti itteensä, oman huippusalaisen henkilöllisyytensä. Niin. Kaikki nyt tietää, kuka on pukki oikeesti, mutta noin. Tervetuloa videopukin joulukalenterin luukkuun numero 11, eli 11. Edellisessä luukussa unboxasin tuota Jyrin lahjoittamasta isosta unboxausboksista sitten tämmösen As-elokuvan Jordan Peelen mystery thriller, jossa äijä joutuu sitten, tai perhe joutuu taistelemaan kaksoisolento perhettään vastaan. En ole vieläkään kerännyt katsoa tämän, mutta tämä menee kyllä jossain vaiheessa videopukin arvostelukatseluun, tai no en lupaa nyt suoraan arvostelua, mutta katseltavaksi en ainakin menee jossain vaiheessa, kyllä tämä. Tämä Jordan Peele-filmi. Mutta mennään eteenpäin sitten siihen luukkuun numero 11, ja näköjään ollaan taas back in business, ja nimittäin VHS-business. Koosta päätelen jälleen kerran isokoppanen VHS. Täällähän on hyviä tullut muun muassa Great Silence, suomalainen VHS, mutta mikä tällä kertaa on VHS-kohtalo, sitä ei tiedä ennen kuin avaa tämän kyseisen kääreen sitten. Oi, se on tuhon päivät Agent International videolta. Elikkä tämähän on italialainen elokuva Days of Hell. Tässä näyttelee Conrad Nichols. Ja tämän on ohjannut semmonen äijä kuin Anthony Richmond, joka on tämän tyylisiä leffoja tehnyt todella paljon. Mutta mulla löytyy tää itseltä niinku kyllä hyllystä taas, mutta siis mun täytyy häpeekseni sanoa, että vaikka tää on vuosikausia ollut siellä, niin en ole kyllä saanut aikaiseksi katson tätä filmiä. Se on vähän näissä, kun katselen tätä italialaisen action-filmen. Se on vähän näissä kanssa se sama juttu, että kun on nähnyt yhden, niin on kyllä varmaan yleensä nähnyt melkein nämä kaikki sitten, varsinkin nämä halvemman sortin elokuva sitten. Mutta any case, hieno kasetti ja jossain määrin harvinainen tämä julkaisija sitten. Okei, tässä on VCM-kotelo täällä, mutta toi Agent International-tuotemerkki, niin se on vähän tommonen epätavallinen sitten, että onkohan näitä 6 tässä sarjassa, mitä ainakin mun hyllyssä on, niin jotain semmoista, että mutta aika marginaalinen tämmönen labeli se kyllä kuitenkin on. Mutta luetaan tässä nyt takakansi teksti, eli tuhon päivät, raju elokuva piinkovista kommandoista, joiden kohtaaminen merkitsi tietä suoraan helvettiin. Eräs perhe murhataan kylmäverisesti USA:ssa. Pian sen jälkeen saa erikoiskommandoryhmä tehtäväkseen vapauttaa 2 amerikkalaista lehtimiestä, jotka ovat joutuneet sissien käsiin. Pelastusoperaatio alkaa Iranissa ja siirtyy Afganistaniin toiselle puolelle. Rajan toiselle puolelle. Vihollisia riittää. Perkele sentään. Lehtimiesten hengestä vaaditaan lunnaina timantteja. Onnistuvatko valtaamaan sissien hyvinvartioidun linnakkeen? Onko tapahtumilla yhteyttä perheen murhaa? Aivan varmasti jo. Kun verkko kiristyy, on vastausten aika. Mitä? En tiedä mitä se on, mutta se on varmaankin. Jotain ehkä varmaan antiklimaattista voi olla. Joo, mutta semmonen on tuhon päivät sitten ja ilmoita sinne chattikenttään, mä oon ihan varma, että kukaan ei pistä sinne mitään kommenttia siitä, että ne olis ikinä katsonut tämän elokuvan, mutta jos nyt sattuu olemaan niin, että oot joskus katsonut tämän tuhon päivät, niin kerrohan mulle, että onks tää katsomisen arvoinen elokuva. Mutta tää on tupla ja varmaankin voidaan jossain vaiheessa pistää johonkin arvontapakettiin sitten tämä sitten bonukseksi tai jotain semmoista. No niin. Kiitos katsojille, kiitos tilaajille, kiitos jäsenille ja kiitos erityisesti Jyrille sinne, joka on pistänyt tämän lahjoituspaketin tulemaan. Nyt minä toivotan sinne oikein hyvää joulun odotusta ja hyvää päivän jatkoa. Seuraavan jaksoon huomiseen numeroon 12 sitten tältä erää. Se on videopukin ho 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 morjes morjes morjes.